itselle. Hei, ensinnäkin tosi kiva olla täällä. Ihan mahtavaa, että tämä on järjestetty. Mä olen siis Sonja, mä hengästynyt nyt. Mä olen siis Sonja Lindfors, koreografia Urbanapa taideyhteisön taiteellinen johtaja. Ja tämän pienen puheenvuoron nimi on Toward an Anti-Racist Feminist Stage. Ja nämä diat on enkuks, kun mä olen jotenkin hämmentynyt, että puhuks mä englantia vai suomea. Mutta ei se haittaa. Ei haittaa. Mä kuitenkin sanon nämä asiat aina suomeksi. Ja mä en esittele mitään mun teoksia. Mä puhun ehkä enemmän kysymyksistä tai strategioista tai työtavoista ja yritän jakaa niitä täällä. Ja sitten jos meillä on tuossa lopuksi pieni hetki, niin sitten siinä on varmaan sellaista kysymiselle paikkaa, niin sitten siinä voidaan jutella vähän enemmän. Mutta mun tää heti alkuun sanoi, että mä olin tosi positiivisesti yllättynyt. Musta on ihanaa, että tämän semman nimi on yhteisö ja taide, koska mulla on yhteisötaidetermin kanssa ollut välillä vähän ongelmia. Mun mielestä se tekee näkyväksi sellaista valtapositiota, että on olemassa joku yhteisö, joka tehdään näkyväksi, ja sitten on joku yhteisö, jota ei taas tehdä näkyväksi, että vaikka miksi Kansallisteatterissa ohjelmistossa olevat asiat ei kaikki ole yhteisötaidetta, vaikka siellä on yhteisö. Eli se näkymätön yhteisö on sit usein se normatiivinen yhteisö, valkoinen, keskiluokkainen, toimintakykyinen tai aikuinen tai joku muu. Niin sen takia mä sanoin, että yes, yhteisö ja taide. Kaikki taide on yhteisöllistä tavalla tai toisella. Mutta ehkä tämäkin, tämä miten mä aloitin, freimasin tämän asian, on yksi näistä mun strategioista. Eli miten tehdä valta näkyväksi, valtarakenteet näkyväksi. Ja mä usein kysyn kysymyksiä, kyselen kiperiä kysymyksiä, vaikeita kysymyksiä, haastavia kysymyksiä. Mä yritän kysyä niitä sekä itseltäni että muilta. Eli kun mä vaikka lähden tekemään uutta projektia, niin nämä on sellaisia asioita, mitä mä itse mietin. Että mikä on mun positio? Meidän positiot myös muuttuu koko ajan. Muutama vuosi sitten mä olin nuori, jotenkin alkava taiteilija, mulla ei ollut valtaa ja nyt mun positio on tosi eri. Eli mä koen, että mun pitää joka kerta uudelleen määrittää tämä. 5 vuotta sitten olin juuri valmistumassa. Nyt mulla onkin joku, tai mulla on niin kuin apuraha, mulla on joku instituutio, missä mä oon töissä. Eli mä en voi tavallaan lähteä liikkeelle siitä mielikuvasta, missä mä olin 5 vuotta sitten. Mitä etuoikeuksia mulla on? Eli vaikka mä olen musta nainen, niin se ei tavallaan tarkoita sitä, että mä vapaudun kaikesta vastuusta. Vaan vaikka mä olen musta nainen, niin mä olen keskiluokkainen, akateeminen. Mä osaan toimia erilaisissa konteksteissa. Mulla on tällaista akateemista kieltä, mutta sitten mulla on tässä swag-kieltä. Mutta sitten mulla on tosi paljon sellaista kulttuurista pääomaa, joka mahdollistaa mulle sen, että mä voin toimia eri konteksteissa. Mä olen siis hetero, toimintakykyinen. Kaikki nämä asiat on läsnä, vaikka mä olen musta nainen. Eli tämä on sellainen jatkuvasti. Ja myös, että kun mä esimerkiksi, kun kohta minusta tulee myös vaikka keski-ikäinen, niin silloin mulla on taas jotain muuta etuoikeutta, mitä mulla ei ehkä nyt vähän nuorempana vielä. Sitten, mitkä arvot? Sori, kuuluuko tämä? Puhuinko mä jotakin joudassa? Yes. Eli mitkä arvot, ideologiat, estetiikat ja kaanonit informoi mua? Minkä haamujen kanssa mä tanssin? Kun mä menen jonnekin tilaan, mä tuun tänne 7:09, täällä omien aamutuntieni haamut. Mitä tää tila valmiiksi jo informoi? Täällä on tanssimatot, täällä on peili, täällä on tangot. Millaista informaatiota tää tila antaa, kun mä tuun tänne? Että ne ei ole tavallaan, nämä tilat, missä mä toimin, ei ole neutraaleja. Jos mä tuun jostain toisesta kulttuurista tai kontekstista, jos mä mietin vaikka omaa toista puoliskoa, niin länsi-afrikkalaisia juuria, niin mä tuun tänne tilaan, niin mitä tää tanssimatto ja nämä peilit ja tää joku tanko informoi, että ne ei ole neutraaleja asioita. Sitten tämä on ollut tosi keskeinen tämä, että mitkä mun omat tarpeet ja halut on. Mistä se johtuu? Usein mulla on fantasia itsestäni, tämä on vaan sen takia, että mä oon upea tyyppi. Mä haluan vaan pelastaa maailmaa, tämä on niin upea. Samaan aikaan haluan myös tulla nähdyksi, tarvitsen tunnustusta, tarvitsen, niin kuin tavallaan siis, että mä yritän tehdä just tätä näkyväksi tekemisen työtä, että nämä asiat ei ole olemattomia. Mulla on jotain tarpeita ja haluja, varsinkin jos mä haluan työskennellä muiden
tavallaan yhteisöjen tai erityisryhmien kanssa, niin mun pitää vaan tiedostaa ne, että mitkä ne mun omat halut on, minkä takia mä haluan lähteä tekemään tätä yhteistyötä ja miten nämä mun halut ja tarpeet ja tämän teoksen tai tämän projektin halut tai tarpeet ja sen, ehkä sen yhteisen, jonka mä kohtaan halut tai tarpeet, miten ne on läsnä toistensa kanssa. Ja sitten just tämä, että tämä on niin kuin, tätä yritän tässä harjoitella, en siis osaa, mutta yritän harjoitella jatkuvasti sitä, että mitkä ne strategiat on, että miten näet tehdään näkyväksi ja miten epäluonnollistaa asioita. Että esimerkiksi meillä on just tulossa Urbanapa-festarit tuonne Ateneumiin ja siellä meillä on ollut taidetyöpajoja, niin niiden nuorten kanssa ollaan just treenattu sitä, että mennään erilaisiin tiloihin ja niin kuin hämmästellään sitä, että ei oteta sitäkään luonnollisena, että maalauksen pitää vaikka roikkua seinällä ja siinä on tietyt asiat, vaan menee jotenkin, oh, okei, okay, miksi tämä on näin, mitä, what? Tai että jos menee niin kuin kansallisteatteriin, niin jotenkin se, että oh, okei, okay, ketäs täällä istuu mun kanssa, okei, okay, miksi mä istun, miksi valot menee pois, onko tämä, että mä istun pimeässä, paras tapa kokea tämä taide. Niin kuin kyselee näitä kysymyksiä. Tämä ei tarkoita sitä, että näihin tarvii suhtautua silleen niin kuin negatiivismielisesti, mutta tämä on enemmän vaan sellaista leikkiä, mitä mä ehkä koen, että kuuluu tähän mun omaan taiteelliseen praktiikkaan. Että kysyy näitä kysymyksiä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ja antaa niiden kysymysten vaikuttaa. Eli tämä ei tarkoita siis sitä, että mä en voisi silti päätyä siihen ratkaisuun, että hei, istutaan alas ja laitetaan nämä valot pois ja viedään fokus tänne. Mutta se tarkoittaa sitä, että mä ehkä kyseenalaistan ja jatkuvasti yritän kyseenalaistaa niitä asioita. Yes. Tämä on sellainen lista, millä mä usein aloitan. Mä tiedän, että tämä on tosi pientä printtiä, mutta sen takia mä luen sen ääneen, ei hätää. Mutta tämä on sellainen, että mä usein aloitan projektit kysymällä näitä kysymyksiä ihan ääneen työryhmän kanssa. Niin kuin tässäkin tilanteessa me voidaan katsoa ympärillemme, ketä täällä on ja ketä täällä ei ole. Ihan vaikka siis näin. Ja jos täällä joku ei ole, niin miksi? Miten tästä tilasta voisi tehdä lähestyttävämmän tai inklusiivisemman? Ketkä mielletään neutraaleiksi tai normaaleiksi? Ja kenen tarpeet on otettu huomioon? Ja tämä just, että kenen taide on tätä yhteisötaidetta tai naistaidetta tai urbaania taidetta tai mustaa tai etnoa tai afroa. Mihin liitetään etuliitteitä ja kenen taide saa olla tavallaan neutraalia, etuliitteetöntä. Kenen taiteilijan työ tuodaan esille ja missä konteksteissa? Ja onko näissä töissä tai teoksissa erilaisia positioita? Eli esimerkiksi se, että mä oon usein miettinyt sitä, että jos vaikka tulee työryhmään pakolaisia, niin onko se tavallaan se, että se pakolaiset tai se on se niinku teema tai se on se yhteisö, kenen kanssa työskennellä ja sitten on olemassa joku suunnittelijataso, joka on taas neutraali siellä, että miten sitä voisi heiluttaa. Kuka tekee kuratoriaalisia päätöksiä ja kenellä on valtapositio? Onko joku jako me, he tai me, te? Ketkä saa olla toimijoita? Onko joku, mikä tämä voisi olla, checkbox, tikkauslaatikko? Eli tuleeko tästä joku sellainen, hei, yes, nyt oli feminististä, yes, nyt oli monikulttuurista, yes, nyt oli nuorisoa tai lapsia? Kuka on oletettu yleisö, yhteisö, kohderyhmä? Että onko tavallaan oletusyleisö joku, että täällä instituutiossa on yleensä tällaisia, mutta nyt yritetään tuoda tämä erityisyhteisö tai yleisö tänne. Vahvistetaanko vai puretaanko olemassa olevia normeja? Ja sitten, no ehkä nämä kaikki palautuu tähän, että onko esimerkiksi moninaisuus, antirasismi tai feminismi teema, vai onko se toimintatapa, joka lävistää sen organisaation. Ja ehkä tämä teeman ajatus on ollut mulle muutenkin silleen haastava. Mä muistan siis vuoden 2013 Hesarissa oli artikkeli, että nyt pylly on pop. Ja sitten henkkamaukkoihin tuli tuollaisia tavallaan niin kuin mustaa kitschia, tuli Wu-Tang räppiryhmän paitoja. Ja mä muistan sen ajan, että nyt tämä niin kuin mustuus rupeaa olemaan trendi. Ja sitten mulla on ollut ihan sairaan hyvä
ajoitus, ei tahallisesti, mutta se, että mä oon niin kuin samaan aikaan mä oon valmistunut ja mä oon tehnyt ton teoksen Noir. Ja sen kanssa kipuili ihan hirveästi, että okei, apua, että onko tämä nyt trendi, että nämä mun identiteettiin tai mun toiseuteen liittyvät kysymykset, onko ne nyt trendikkäitä ja tuleeko joku toinen trendi? Eli miten erilaiset kamppailut, yhteiskunnalliset kamppailut voisi olla läsnä koko ajan, mikä tarkoittaa sitä, että joo, että ei ole se, että tahdon kampanja, jee, yeah! Ja ja sitten translaki, ja jotkut niin kuin pakolaiskysymykset, että tavallaan, että ne ei ole sellaisia nousevia ja laskevia asioita, vaan että me voitaisiin tiedostaa se, että nämä kamppailut on jatkuvasti läsnä samaan aikaan, ja ne kamppailut ei ole pala kakkua, että jotta mä voin olla tietoinen luonnon tilasta tai ilmastonmuutoksesta, niin se ei ole vähemmän sitä, että mä en voi olla tietoinen vaikka niin kuin translaista tai homojen oikeuksista tai jostain muusta. Joo, tässä tuli tosi monta asiaa. Oi, ei vielä tonne. Tässä tuli tosi monta asiaa, mutta ehkä mulle itselle on ollut niin kuin tärkeää ymmärtää se, että me työskennellään historiallisissa rakenteissa. Ja mun pitää yrittää sanottaa sitä jatkuvasti itselle ääneen, koska mitä enemmän mä oon tuttu näiden rakenteiden kanssa, sitä näkymättömämmäksi ne tulee mulle. Mä olen viettänyt tässä kyseisessä tilassa tosi, tosi, tosi monta tuntia. Eli nyt, jos en mä olisi jatkuvasti tässä niin kuin praktiikassa, niin sitten mä tulisin tänne tilaan, mä riisuisin mun kengät, sitten mä lähtisin ehkä makoilemaan lattialle ja niin kuin siitä jotenkin liikkeelle, koska mä tunnistan sen informaation, mitä tämä tila antaa mulle. Eli se muuttuu mulle näkyvättömäksi. Ja sen takia mä niin kuin yritän kyseenalaistaa, siinä on se negatiivinen konnotaatio, vaan silleen, kyseenalaistaa, niin kuin tarkastella, että millaisia rakenteita on läsnä. Ja se, että just tämä, mitä mä nytkin teen, tämä sanojen, asioiden sanottaminen ääneen tai leikkisä epäluonnollistaminen, niin on vaan tosi konkreettinen strategia saada näihin tosi abstrakteihin asioihin joku silleen käsituntuma. Yes. No niin, sitten tämä seuraava strategia on working with friction, eli hankauksen kanssa työskentely. Tämäkin liittyy yhteen, tai tämä ajatus liittyy tiettyyn mielenosoitukseen, kun oli tämä meillä on unelma mielenosoitus. Ja sitten mä oon tavallaan miettinyt sitä, että usein vaikka monikulttuurisuudesta myydään sellaista ideologiaa, että se on tosi ihanaa ja sitten me vaan jotenkin käsi kädessä ja sitten se on tosi helppoa ja yes ja sitten rainbows ja jee. Yeah. Vaikka tosiasiassa, että mitä enemmän meitä on ja mitä moninaisemmista taustoista me tullaan, me joudutaan käymään erilaisia keskusteluja ja se on usein hidasta ja epämukavaa ja sitten joudutaan palaamaan tosi isojen asioiden äärelle, kuten mitä on taide tai mikä on jostain tietystä eri kontekstista tai kulttuurista tuleville ihmisille, se voi olla täysin eri asia kuin mulle. Et se on niin kuin hidasta ja epämukavaa. Ja mä oon itse ajatellut jotenkin sitä, että se mitä mä yritän itse opettaa itselleni on getting comfortable with uncomfort. Eli jotenkin se, että miten sen epämukavuuden kanssa voisi olla mahdollisimman, tai tavallaan, että siihen voisi tottua. Että mä en ajattelisi, että nyt jos mulla tulee uusia ihmisiä eri taustoista, että tämä hitaus on joku este, mikä pitää poistaa. Että tässä on ollut ennen flow ja nyt ei ole enää flowta, niin tämä on jotenkin huonoa. Vaan se, että koska tämä on vähän epämukavaa, niin ehkä mä myös teen jotain asioita eri tavalla. Ja usein, jos mä teen asioita, mitä mä jo osaan ja mitkä on tuttuja, niin silloin ne on helpompia. Että mä tiedän, että nämä kuulostaa myös tosi silleen banaaleilta, mutta tämä on ollut itselle tosi iso ideologinen asia, koska sitten se on liittynyt myös siihen, että mikä se lopputulos on. Tästäkin on esimerkki, joka ei nyt liity mihinkään erityisryhmään, vaan kun olin kaupunginteatterilla tekemässä Chorus Line 2013 nimistä teosta, joka oli siis Dance Companylle. Ja sitten mä menin sinne yhteisöön ja sitten tuntui, että siellä oli tosi paljon kaikkia kipuja. Ja me ollaan 20 vuotta tanssittu yhdessä. Ja sitten ne ihmiset, osa niistä tanssijoista oli ollut siellä töissä ennen kuin mä oon syntynyt. Niin sitten jotenkin se, että mä ymmärsin, että mulla oli sellainen fiilis, että mä en nyt voi tulla mun oman visioni kanssa ja puskea sitä läpi. Vaan sitten mä koin, että mä tosi paljon olin siellä fasilitoimassa erilaisia asioita. Ja sitten se ehkä sieltä lähti liikkeelle keskustelu ja tuntui, että se ryhmädynamiikka parani. Mutta sitten siitä teoksesta ei ehkä tullut
juuri se teos, mitä mä odotin. Eli jotenkin tässä on ollut itsellä tosi kiinnostava neuvottelu sen niin kuin egon kanssa ja sitten se mun eetoksen kanssa, että miten tämä voisi olla pehmeää tai huokoista tai matala hierarkista. Ja sitten, että milloin niin kuin mitkäkin työkalut on käytössä. Että vaikka mun titteli koreografi voi olla siellä dance companyssa sama kuin sitten vaikka mun jossain omassa projektissa, missä mä työskentelen ihmisten kanssa, joiden kanssa mä oon tosi tuttu, niin se, että se, mä saatankin tehdä siellä jotain täysin eri asiaa, jolloin esimerkiksi mä koen, että siinä just tässä Helsinki Dance Company jutussa se taide tai se niin kuin sijaitsi ehkä jossain muussakin kohtaa kuin pelkästään siinä lopputuloksessa. Yes. Okei. Okay. No ehkä toi, mutta toi learning to fail on ehkä sellainen, minkä voi vielä sanoa, että tämä epäonnistumisen opettelu on sellainen, mitä jatkuvasti miettii. Ja sitten myös totta kai, että mikä on epäonnistuminen tai mitä se tarkoittaa tässä kontekstissa. Tarkoittaako se sitä, että ei tule huipputeos vai tarkoittaako se sitä, että ihmiset kokee, että se on ollut väkivaltainen tai ahdistava se, tai hierarkinen se tilanne niille. Että on sellainen, minkä kysymyksen äärellä jatkuvasti on learning how to fail. Okei, tämä meni tosi nopeasti. Mun tämän mukaan on 14 minuuttia kulunut, mutta me aloitettiin vähän myöhässä. Kolme minuuttia. Okei. No, mutta tämä on ehkä sellainen konkreettinen asia, mitä yritän itsellä kysyä. Totta kai tämä liittyy myös ilmastonmuutokseen. Tämä ei liity pelkästään taiteeseen, vaan tämä liittyy ylipäätänsä siihen, että miten me voidaan fasilitoida muutosta ja miten me voidaan juurruttaa muutosta. Just edellisessä slaidissa, että muutos on usein epämukavaa. Se tarkoittaa sitä, että mun pitää ehkä luopua jostain. Niin miten mä voin harjoitella sitä? Ja tämä esimerkiksi just toi chorus line tuntui itselle, että siinä joutui luopumaan siitä jostain mun taiteilijaneromyytistä, joutui luopumaan jostain visiosta tai egosta tai jostain muusta, mutta sitten siitä syntyi jotain muuta. Mutta mitä mä olen valmis luopumaan tai jakamaan? Esimerkiksi jos miettii ihan konkreettisesti vaikka jotain instituution rekrytointia, jos sinne tulee uusia ihmisiä, niin tarkoittaako se, että jonkun pitää luopua jostain positiosta? Jos ohjelmistoon halutaan monimuotoisempaa taiteilijuutta, niin tarkoittaako se sitä, että joku, joka on jo ollut siellä pitkään, joutuu siirtymään tai jakamaan sen näyttämän vai tuleeko jostain lisää resursseja? Ja sitten tämä, että koskaan ei ole oikea aika, koska aina on liian vähän resursseja, nyt on tosi stressaava tilanne, nyt apua, nyt pitää priorisoida tämä ja tämä ja tämä asia. Että tavallaan sille muutokselle ei ole koskaan oikea aika, koska se on epämukavaa ja aina tulee joku muu asia. Niin jos tavallaan tämän asian tiedostaa, että muutokselle ei ole koskaan oikea aika, mutta jos me ei tehdä sitä muutosta, niin muuttuuko taide vähitellen epärelevantimmaksi yhä isommalle osalle niin kuin meidän ympäröivää yhteiskuntaa? Et missä se riski on, jos ei me tehdä tätä niin kuin muutosta tai tehdä erilaisia muutoksia? Okei. Mutta jätetään tämä kysymys nyt tähän, että how to root change. Mä luulen, että tämä myös, minkä takia me olemme täällä, niin kuin kaikki on juuri se, että me yritetään jakaa strategioita tai löytää tapoja siihen, että miten sitä muutosta tehdään, harjoitellaan, miten epäonnistutaan ja miten me voidaan jotenkin juurruttaa niitä muutoksia, että seuraavalle sukupolvelle tämä on jollain tavalla parempi ja helpompi maailma. Yes, kiitos. Kiitos paljon, Sonja. Seuraavaksi kuulemme Kantosen Lean esityksen. Rikun piti olla mun mielestä tässä moderoijana, mutta häntä ei nyt näy, niin mä nappaan tämän tehtävän. Ja käydään sitten teidän molempien esitysten jälkeen keskustelua vielä. Lea, ole hyvä. Moi, sillä aikaa, kun tämä tekniikka saadaan valmiiksi, niin mä vaan kommentoin Sonjan puheenvuoroa, että tämä ei ole ensimmäinen
kerta, kun me esiinnytään Sonjan kanssa samassa tilaisuudessa. Ja nämä Sonjan kysymykset on pysäyttänyt mut aikaisemmilla kerroilla ja saanut mut kysymään tärkeitä kysymyksiä itseltäni. Mä nyt tässä aion lähinnä kertoa yhteisötaideprojektista Virarikojen yhteisössä Tsikvaitassa. Nämä on ollut pitkäaikaisia projekteja. Mä oon toiminut samassa yhteisössä vuodesta 1999. Ja erilaisissa projekteissa, erilaisissa positioissa, ne on ollut välillä taideprojekteja, välillä ne on toteutunut kehitysyhteistyön kontekstissa, välillä tutkimusprojekteja ja välillä ne on niin kuin, nämä menee päällekkäin ja silleen niin kuin sotkuisesti, että ei aina ihan tiedä, että missä suhteessa mä milloinkin niin kuin toimin missäkin positiossa. Tässä on näitä ihan yksinkertaisia kysymyksiä Sonjankin inspiroimia. Minkälaisia tarinoita alkuperäiskansoista kerrotaan, kuka näitä tarinoita tarvitsee, mikä osuus on eurooppalaisella tutkijalla, taiteilijalla, kehitysyhteistyöntekijällä ja mikä osuus on alkuperäiskansan omilla asiantuntijoilla. Ja sitten tällainen käsitys kuin menetyksen etnografia, jota käytetään postkoloniaalisessa tutkimuksessa alkuperäiskansojen kohdalla, kun etnografilla tai taiteilijalla on taipumus haikailla jotakin alkuperäistä, jotakin oletettua alkuperäistä, mitä jostakin kansasta ikään kuin katoaa. Esimerkiksi jotain taidetta tai taidemuotoja. Ja se usein liittyy siihen, että ei tunnisteta niin kuin sitä nykyhetkeä ja nykyhetkessä olevia arvoja. Mä kerron aluksi vähän Virarikojen kontekstista, sitten vähän näistä kehitysyhteistyöprojekteista ja lopuksi performansseista. Virarikoilla ei ole sanaa kulttuurille, eikä taiteelle, eikä uskonnolle. No ainakin kulttuuri ja taide menee tällaisen sanan alle kuin jejari, joka tarkoittaa esi-isien jalanjäljissä kävelemistä. Käveleminen on ylipäätänsä tärkeää virarikojen kulttuurille ja taiteella. Ja nyt jos ajattelee niin kuin taideteoksia ja taidepedagogiikkaa, niin ne hyvin usein käsittelee pyhiinvaellusta. Ja meiltäkin, siis mä sanon me, tässä on monta mehtä, mutta siis nyt tässä tapauksessa me on Pekka Kantonen ja minä, me toimitaan työparina. Ja Pekka enemmänkin niin kuin videotaiteilija ja minä. Niin kuin tämmöinen, minä toimin enemmän niin kuin yhteisöjen kanssa. Ja niin meiltä siis Vekalta ja multa on pyydetty nimenomaan, että me kuvattaisiin näitä tärkeitä pyhiinvaelluksia. Mutta me ollaan kieltäydytty, koska me ollaan vanhoja ja ne on niin rasittavia ja me tunnetaan, että meidän niin kuin ruumis ei taivu niin rankkoihin taiden muotoihin. Et enemmänkin on ollut niin kuin haluttu niin kuin neuvoa sitä videokameran käyttöä näille pyhiinvaelluksille itselleen. Ja meillä oli nyt viime vuonna semmoinen projekti, no siinä nämä me oli eri, siinä oli Crash-yhdistys ja sitten Artsikual ja taideyliopisto tuotettiin tämmöinen työpaja Gravando al Caminari, joka tarkoittaa kävellen kuvaamista, joka oli just suunnattu tähän, niin kuin, tähän tarpeeseen. Pyhät paikat on tärkeitä ja pyhät paikat on samalla esi-isiä. Pyhiinvaeltajien paluuseremonia, rumpuseremonia. Me toimitaan sellaisessa kontekstissa, että siellä on jo taidetta. Siellä on tavattoman rikasta ja monimuotoista taidetta,
yhteisöllisiä tapahtumia, joka vuosi semmoinen vuotuinen sykli, erilaisten seremoniaiden sykli. Ne on aina eri esi-isälle omistettuja ja ne on sellaisia kokonaisvaltaisia tapahtumia, missä koko yhteisö toimii yhdessä. Ne on hirveän hyvin organisoituja, ne kestää monta päivää ja monta yötä, kaikki tietää oman paikkansa. Ja siinä on valtavan rikasta siis kuvataidetta, koreografiaa, arkkitehtuuria. Taidemuodot vaan ei ole samalla lailla jaoteltu kuin meillä. Ja meillä oli ensimmäiset 10 vuotta lupa kuvata ainoastaan koulussa. Että nämä kaikki seremoniat, ne oli meiltä ehdottomasti kiellettyjä. Ja sitten yhtäkkiä, kun me saatiin lupa kuvata kun kaikki alla, niin me ei oikein tiedetty, mitä me tehtäisiin sillä kameralla. Että se tuntui jotenkin niin hurjalta. Että se meidän konteksti on ollut se koulun kanssa yhteistyön tekeminen ja koulun yhteydessä toimivan, tai siis yhteisömuseon kanssa toimiminen. Ja usein me ajatellaan, siis eurooppalaiset taiteilijat ja tutkijat, että kaikki on mahdollista ja koko maailma on avoin ja me voidaan tutkia mitä tahansa. Mutta virarikat näyttää meille omaa paikkaa, että ne laittaa hyvin selkeitä ehtoja, että täällä me määrätään ja me sanotaan, mitä te saatte tehdä ja mitä ei. Ja se on tosi kiinnostava myös se rajaus, että toimia sitten siinä rajoissa, mitä annetaan. Ja joo. Siis tässä on ollut erilaisia hankkeita ja sitten nämä rahoittajat on ollut myös hyvin monimuotoisia. Ja sitten niin kuin näet, mitä rahoittajat kulloinkin sitten odottaa lopputulokselta, niin se on myös vaihdellut. Ja virarikat hirveän hyvin hahmottaa myös, että kun he kutsuu tai sallii sinne ulkopuolisen ihmisen tekemään taidetta heidän kanssaan, niin että näitä odotuksia on. Ja että se on okei, että nämä haluaa tehdä jonkun teoksen, joka ne voi raportoida sinne omalle yliopistolleen tai omalle ministeriölleen. Taikka ne haluaa tehdä tällaisen julkaisun. Mutta sitten ne sanoo selvästi, että minkälaisen vastavuoroisen palvelun ne haluaa. Esimerkiksi, että opetatte niin ja niin monta kuukautta taidetta heidän koulussaan, tai englantia, tai yksi Krasin ja Artsikualin työntekijä Katri Hirvonen-Nurmi naapuriyhteisössä opettaa museologiaa lukiossa. Tämä on koulu, jossa me toimimme, iso-iso-isä Peuranhäntäkoulu, Tatutsi Märäkväri. Ja siinä on yhteisön kulttuurinen asiantuntija Agustin Salvador. Voisiko joku tuoda mulle vettä? Ai, siinä. Sori, mä en huomannut. Niin Agustin Salvador johtaa aloitusseremoniaa. Ja hän on niin kuin tässä koulussa ja yhteisössä tällainen kulttuurinen asiantuntija. Marakame. Yhteisöllinen auktoriteetti. Okei. Ja siinä näkyy Agustin myös siinä niin kuin suht keskellä valkoisessa puvussa. Marakame on yhteisön tämmöinen niin kuin henkinen, hengellinen johtaja. Marakameksi tullaan tosi pitkällisen sellaisen koulutuksen kautta. Se kestää 5 tai 10 vuotta ja siinä aikana se on, niin kuin, yhteisöllinen palvelutehtävä. Pitää niin kuin, nämä koulussa olevat, nimeltään tämä koulun nimi on Rukuri Ukate, niin Rukuri Ukaten jäsenet opiskelevat unennäköä,
taidemuotoja parantamista, ja he samalla on vastuussa kaikkien näiden seremonioiden järjestämisestä. Mä en mene vielä tuohon kuvaan. Rukuri Ukaten jäsenet siis on tällaisia, niillä on tämmöinen yhteisöllinen palvelutehtävä. Agustin Salvador on sitä mieltä, että kaikki alkoi mennä huonosti heidän yhteisössään siis 1960-70-luvulla, kun sinne lopulta tuotiin valtion koulut. Ja silloin niin kuin koko niitä lapsia ja sitä kulttuuria pyrittiin espanjan kielistämään ja hegemonisoimaan tällaisen nationalistisen agendan mukaiseksi. Ja opettajat ja, tai siis ei niinkään opettajat, vaan lasten vanhemmat ja nämä kylän vanhemmat, ne oli niin tyytymättömiä näihin kouluihin, että ne päätti perustaa omat koulut, jossa opetetaan myös virarikojen omaa tietoa. Ja siinä on niin kuin nämä marakamet ja rukuri ukamet on vahvasti mukana siinä koulun suunnittelussa. Ja sitten myöhemmin Agustin Salvador näki unta museosta, joka perustettiin koulun yhteyteen. Ja sitten kylän muut päälliköt hyväksyivät tämän, että perustetaan yhteisömuseo. Siihen sitten tarvittiin yliopistojen ja kansalaisjärjestöjen apua. Virarikat on jotenkin tottunut siihen, vai, niin kuin siihen tilanteeseen, että heidän tietoaan toisaalta väheksytään ja toisaalta niin kuin nostetaan. Vuosikymmenien ajan, vuosisatojen ajan virarikojen tietoa, sitä ei ole. Se on leimattu taikauskoksi, joksikin primitiiviseksi tiedoksi. Ja vaan sillä on ollut arvoa, että oppii espanjan kielen, oppii lukemaan ja kirjoittamaan. Ja suullinen tieto ei ole ollut arvokasta instituutioissa, siis kouluissa ja kulttuurilaitoksissa. Toisaalta taas tämmöinen virarikojen vanha tieto, shamanistinen tieto, se on hirveän haluttavaa dokumentaristeille, valokuvaajille, taiteilijoille. Ja niin kuin se tuntuu eksoottiselta ja kiinnostavalta. Ja sen takia on paljon erilaisia toimijoita, jotka pyrkii näihin yhteisöihin. Ja virarikat on tottunut siihen, että ne ei ota sinne ketä tahansa, vaan ne laittaa niin kuin tosi tarkkaan syyniin, joka sinne haluaa tulla, taikka sitten ne itse kutsuvat. Ja meillä oli siis monta vuotta tämmöinen, oltiin silleen tarkkailussa, että meidän piti joka kerta erikseen niin kuin istua neuvoston edessä ja kertoa, että mitä me olemme siellä tekemässä ja minkä takia ja kuka tästä hyötyy. Ja ne on ollut hirveän hyviä ja tärkeitä niin kuin keskustelutilanteita, neuvottelutilanteita. Ja me opittiin niin kuin vaikka se, että virarikat haluaa, että heille palautetaan yhteistyön tulokset ja tutkimustulokset. Ja sellaisella kielellä, mitä he ymmärtävät. Ja tällaisen kirjan teimme sitten yhteistyössä monien toimijoiden kanssa, mutta yhteisen omien asiantuntijoiden ja kääntäjien ja paikallisen yliopiston, Iteso-yliopiston kanssa. Kuinka paljon mulla on aikaa? Performanssi. Meillä on ikään kuin annettu sellainen tehtävä, että nyt kun virarikat haluavat verkostoitua muiden yhteisömuseoiden kanssa, niin he haluaa sellaisen esityksen, missä he voivat kieltä
tai siis ilman yhteistä kieltä kertoa omasta museostaan ja siitä hankkeestaan. Ja löydettiin niin kuin performanssi, erään performanssityöpajan jälkeen niin kuin syntyi ajatus, että tehdään performanssi, jonka tarkoituksena on tiedottaa tästä museohankkeesta ja sitten verkostoitua kansainvälisesti muiden alkuperäiskansayhteisöjen ja yhteisömuseoiden kanssa. Ja performanssissa virarikat tekevät asioita, mitä he muutenkin tekevät. He kertovat siitä, mitä he tekevät omalla kielellään. Ja sitten niin kuin se, heidän tietonsa tulee niin kuin kolminkertaisesti. Ensin se tulee videolla, sitten he kertoo siitä, mitä tapahtuu, ja sitten he esittää sen myös siinä tilassa. Ja koko ajan on tulkkeja, jotka tulkkaa sitten monelle kielelle samanaikaisesti. Ja näiden tekeminen on niin kuin jatkuvaa neuvottelua, ei vaan niin kuin virarikojen ja meidän taiteilijoiden välillä, vaan siinä on vaikka kuinka paljon erilaisia toimijoita, juuri yliopistoja ja sitten meksikolaisia aktivisteja, joilla on heillä sitten taas hyvin omanlainen käsityksensä, että miten tämmöinen yhteisöllinen yhteistyö, miten sen pitää tapahtua. Tässä neuvotellaan niin kuin taidekäsityksestä, oppimiskäsityksestä ja ihan fyysisestä olemisen tavasta. Siis sekä siinä esiintymistilanteessa, performanssissa, että niin kuin kaikessa sen valmistelussa. Minkälainen, miten otamme toisemme huomioon? Minkälainen ruumiillinen oleminen on hyväksyttävää ja kunnioittavaa ja oikeudenmukaista? Mitä mä vielä sanoisin? Vastavuoroisuus, huolenpito maasta, ihmisistä, museoesineistä, videotiedostoista. Joo, nämä on niin kuin sellaisia asioita, mitä niin kuin opetellaan. Mun on helpompaa näitä töitä tai näitä performansseja niin kuin Meksikossa, vaikka siellä eri kansojen yhteisömuseoissa. Niistä päästään, niistä keskustellaan ja se keskustelu tuntuu jotenkin mielekkäältä ja niissä päästään keskustelemaan tärkeistä asioista. Sen sijaan tuntuu hyvin vaikealta esittää näitä täällä. Ja sen takia hyvin harvoin niitä täällä esitämmekään. Enemmänkin just tällaisissa seminaareissa, jossa tällaisista epämukavuuksista keskustellaan, jossa niin kuin nostetaan esille, mutta ei tulisi mieleenkään vaikka johonkin museoon tai sellaiseen niin kuin mainstream-taidekontekstiin edes niin kuin tarjota näitä. Toisaalta tuntuu, että performanssi siihen niin kuin taiden muotoon sitten sopii keskeneräisyys, improvisaatio, epäröinti. Et se tuntuu, että se soveltuu tällaisen kulttuurien ja kielten välisten ja ammattien välisen taiteellisen prosessin mediumiksi. Ja kääntämisessä tulee esiin epärointia ja tulemme tietoisiksi siitä, että aina toisen kulttuurin tieto välittyy meille kääntämisen kautta. Ja kääntäminen on aina valtaa ja vallankäyttöä. Ja performanssissa se vallankäyttö tulee niin kuin siinä paljaana näkyviin, ihan siihen esille, yleisön silmien eteen näkyville. Joo. Mä luulen, että tässä nyt on loppuaika. Joo. Kiitos paljon, Lea.
jos saan pyytää teidät molemmat tänne. Joo, otetaan striimauksen takia, käytetään mikrofoneja puhumiseen. Niin... Otetaanko sieltä tuolin? Joo, mä otan toisen tuolin tästä. Ja... Eli meillä olisi tässä vartti aikaa kommenteille, kysymyksille. Saanko mä ihan nopeasti kommentoida vaan tähän, koska se mitä ehkä jäi itselle sanomatta on, että se on kiinnostavaa, että mitä taiteella voi tai kannattaa tehdä ja mitä ei ehkä kannata taiteella tehdä. Just, että jos toimii, itsekin usein miettii, että onko, tai mikä esimerkiksi on taiteen ja aktivismin se välimaasto ja mitä se tarkoittaa, että aina kun mä teen taideteoksen, siitä tulee myös arvoa mulle taiteilijana, että jotenkin, että mä operoin jossain hierarkisessa kentässä. Ja että jos mä haluan tehdä muutosta, niin milloin taide on paras tapa tehdä sitä muutosta ja milloin joku muu tapa on parempi, joka liittyy just tavallaan tähän, mitä sä sanoitkin, että jos on läsnä erilaisia ihmisoikeuskysymyksiä tai luonnon kanssa tai muun kanssa, niin että meenkö mä tekemään performanssin vai niin kun teenkö yhteistyötä Greenpeacen kanssa tai tavallaan, että mitkä ne vaikuttamisen metodit on. Ja. Mulla oli Lealle tämmöinen kysymys, vaan tämmöinen ehkä pieni yksityiskohta, mutta sä sanoit tuossa alussa, että käveleminen on tärkeää. Niin voisit sä vähän kertoa tästä lisää, millä tavalla se on tärkeää tai miten se ilmenee? Siellä on näitä pyhiä paikkoja. Ihmiset, perheet ja yhteisöt. Aina ennen tärkeitä tapahtumia ja ratkaisuja tekee pyhiinvaelluksia ja vie sinne joitakin pieniä taideesineitä uhriksi ja kysyy neuvoa. Ja sitten on näitä marakameja, jotka tietää, että mihin ongelmaan mikäkin paikka pystyy parhaiten auttamaan. Ja sitten tämä on samalla poliittinen asia, koska jos joku yhteisö käyttää jotakin tiettyä pyhiinvaellusreittiä, silloin ne samalla niin kuin omistaa sen kulttuurisesti. Ja sillä on myös tekemistä ihan niin kuin maaoikeuksien kannalta. Eli tämä ei ole pelkästään joku semmoinen niin kuin uskontosfäärin asia, vaan se on hirveän konkreettinen maankäyttöasia ja poliittinen asia samalla. No, saanko mä jatkaa sitten ihan, mulla vielä Lealle. Kiitos molemmille, niin kun, tosi niin kun monipuoliset, rikkaat, kiinnostavat esitykset. Saisinko mä kysyä vielä Lea sulta, mä mietin, että miten heistä on tullut näin tietoisia? Siis miten on mahdollista, että ne ymmärtää niin kun kapitalismin vaihdantataloussysteemin, mutta vaikuttaa jotenkin siltä, että he vähän niin kun omilla ehdollansa tätä vaihdantataloutta harjoittaa, että ne ei ole tavallaan myynyt kaikille haluaville kaikkia mahdollista itsestään. Osaatko kertoa siitä vähän, että miten he ovat noin tietoisia, että on neuvostoja, joissa haastatellaan tulijoita ja kaikkea tätä, mitä sä kerroit? Se on ihan kokemuksen kautta. Ihan semmoinen perusasia, että vaikka kun pyydämme tutkimuslupaa, niin tässä yhteisössä, jossa Pekka ja minä toimimme, niin meille on sanottu, että he on ihan riittävästi nähneet näitä valkoisten papereita, joihin he laittaa nimen alle. Ja että he ei suostu tekemään kirjallista sopimusta, että heidän yhteisössään suullinen sana pitää. Voi olla, että valkoihosten sana ei pidä, mutta heidän suullista lupansa pitää, siihen pitää luottaa. Ja yhteisöissä on esimerkiksi koulutettuja juristeja. Lapsille näissä alkuperäiskansojen omissa kouluissa opetetaan alkuperäiskansojen oikeuksia. He on monista asioista, siis nimenomaan ihmisoikeuksista, tavattoman tietoisia ja hyvin nuoresta pitäen. Mutta sitten jokainen yhteisö tekee omat päätöksensä. Ja ne voi olla aika erilaisia ja siellä on aika vahvojakin niin kuin neuvotteluja siitä, että
että nyt sanotaan, että te otatte liikaa hippejä teidän juhliinne ja että teidän kulttuuri myytte sen hipeille. Totta kai siis ne hipit myös tuo rahaa sinne, mutta niin kuin ne on isoja ja tärkeitä neuvotteluja. Yhteiset ei ole niin kuin yhtenäisiä ja yksimielisiä. Kiitos tosi paljon molemmille. Mä Katja Thompson Sibelius-akatemiasta ja mä olisin kauhean mielellään kysynyt Sonjalta. Jotenkin olisin halunnut kuulla lisää pohdintoja, sit kun sä puhuit näistä trendeistä, että miten ne niin kuin tietyt aihepiirit tai tietyt ryhmät jotenkin nousee esille. Niistä voi tulla vähän semmoista valuuttaa niin kuin sekä taidemaailmalle että yrityksille ja yksittäisille ihmisille, jotta ne voi tuntea itseensä hyviksi tai jotenkin näin. Musta olisi vain kiva kuulla, että sä puhuisit siitä vähän lisää. No, tämä varmaan liittyy just tähän samaan kapitalistiseen systeemiin, mistä Kirsikin puhuu ja siitä, että on olemassa joku neutraali just tämä niin kuin alusta, mutta sitten tarvii jotain uutta energiaa, että nyt tällainen asia. Ja jos vaikka miettii just että mitä se sitten tarkoittaa, että tuo jostain muusta kontekstista tai yhteisöstä asia, joka tässä meidän kontekstissa muuttuu trendiksi, mutta meillä ei olekaan välttämättä silmälaseja, lukuohjeita siihen, että mitä nämä vaikka tässä sun kontekstissa olevat asiat, jotka tuodaankin yhtäkkiä tänne, että mitä ne tarkoittaa. Mutta mä siis tuon Liisa Pentin toi niin kun editoima toi esseekokoelma, postmoderni tanssi Suomessa kysymysmerkki, niin siinä mä kirjoitin nimenomaan siitä, että mä yritän myös ymmärtää se, että mikä se sen niin kuin kapitalistisen systeemin ja vaikka sen oman tutkimuskysymyksen tämän niin kuin kolonialismin suhde on, että mitä se tarkoittaa, että tuolta kaapastaan vähän ja tuolta kaapastaan vähän ja tuolta kaapastaan vähän ja kuka voi tavallaan asuttaa sitä neutraalia normaalia, eli kuka voi, kenellä on access erilaisiin tiloihin ja sitten kuka voi edustaa vaan sitä jotain tiettyä ja yhtä. Mutta tämä on tosi kivuliasta, koska samaan aikaan taide aina operoi sillä, että me vaihdetaan asioita. Ja niin kun, tai jotenkin, että historiallisesti se perustuu siihen, että tuolla on joku, josta inspiroidun ja vaikutun. Ja mikä se ero on nyt, kun on tullut vaikka nämä kulttuurisen appropriaation kysymykset, niin mikä se ero on sillä, että me operoidaan tällaisessa pleinissä, horisontaalisessa pleinissä, eikä se, että ja sitten tänne kuopastaa ja plöts, ja just okei, nyt nämä mustuuden kysymykset, ja sitten saamelaiskysymykset, pöps, siitä vähän, ja vysh, sinne, tai tavallaan, ettei se operoi noin, vaan että sitten se just vaatii sitä, että omistautuu, viettää aikaa sen asian parissa, jolloin se rupeaa operoimaan just tällä tasolla, että sä meet, mä meen, hän men, me menemme jonnekin yhteisöön, tai olemme osa sitä yhteisöä, ja opettelemme ja ymmärrämme ja me annetaan takas ja he antaa meille ja se menee oikeasti niin kuin näin. Toki tämä myös on utoppinen kela, koska, no joo, mutta sitä kohti. Just tota mä halusin vähän niin kuin kuulla sun purkavan, koska meillä ainakin niin kuin Siban puolella nyt tällainen tosi raasti yleistä, niin helposti käytetään sitä argumenttia, että no mut ainahan taide on perustunut siihen, että vaihdetaan. Sillä tavallaan pyyhkästään ne asiat sit pois ja ihmiset vähän hermostuu eikä jaksa niin kuin miettiä, niin siksi on niin tärkeää. Sonja, mä haluaisin kysyä sulta sellaista, että miten sä koet, että nämä niin kuin feministiset ja antirasistiset strategiat niin, ja se muutos, mikä niiden kautta on tullut, niin mitkä sulle on ollut niin kuin konkreettisimmat esimerkit viime vuosina, niin kuin, että se olisi, että onko se juurtunut joihinkin yhteiskunnan syvärakenteisiin, että tämä niin kuin feministinen ja antirasistinen työ, niin kuin, mitä sä näkisit sellaisina niin kuin juurtumisen merkkeinä? Musta nämä on, ehkä on itsellä liian lyhyt perspektiivi, mutta me tehdään aktivisti Marion Abdulkarmin kanssa juuri tätä projektia, mitä ollaan Baltikissakin tekemässä, niin me haastateltiin esimerkiksi Amsterdamissa niin kuin mustia naisia, jotka on ollut antirasistisessa
niin kuin tässä taistelussa mukana 40 vuotta tai 30 vuotta. Ja heidän kommentti oli se, että se on kivuliasta nähdä, että nyt yhtäkkiä niin kuin 30 vuotta tai 40 vuotta myöhemmin, ne onkin uusia asioita. Ja sitten, että mä en esimerkiksi tiedä, että täälläkin on läsnä ihmisiä, jotka on ollut taas tanssin kentällä täällä niin kuin useita vuosikymmeniä. Että kyllähän feminismi on ollut läsnä suomalaisessa tanssitaiteessa, suomalaisessa esitystaiteessa aikaisemminkin. Että se, että, mutta että jotain tämä rakenne tekee, että se niin kuin pyyhkäisee tai että me unohdetaan ne niin kuin esiäidit tai esi-isät tai ne esihahmot, joiden kanssa me neuvotellaan, jotka on yrittänyt olla sitä tai tuoda sitä resistenssiä, mutta sitten toivo tietenkin on se, että ehkä tämä on nyt, tai että mitä laajemmin me saadaan tätä ja millaisia erilaisia tapoja meillä on juuruttaa sitä, että se on tässä pedagogiassa, se niin kuin on tässä meidän kurrikulumissa läsnä, se on, ja nyt että ehkä sellainen, mikä on muutos tullut konkreettisesti, että ainakin, että kun Helsingin Sanomissa käytettiin intersektionaalinen feministi, niin sitten okei, no jotain on tapahtunut, että mitä ehkä nyt me yritetään tähän on normalisoida tätä niin kuin sanastoa ja normalisoida näitä ilmiöitä, jolloin se ei jää enää meidän johonkin pieneen tänne piiriin, vaan että mun mummi lukee sen sieltä Hesarista ja sitten se kysyy, että mikä tämä on ja sitten me jutellaan siitä. Oliko Kirsillä ja sitten Pialla viimeiset? Joo. No jos mä annan Pialle. Viimeiset kommentit, kysymykset, puheenvuorot. Okei, kiitoksia. Mä oikeastaan niin kuin molempien puheissa tuli niin hyvin esille se semmoinen niin kuin tällainen suhde aikaan ja siihen, että asiat tarvitsevat aikaa. Ja sitten mä ajattelen itse ainakin niin kuin taiteilijana hyvin usein niin kuin kipuilen sen asian kanssa, että niille ei ole varattu yhtään aikaa, että ne yleensä niin kuin vaan, ne alkaa huomenna ja missä sun, tai tommonen, niin mä olisin halunnut vaan ehkä jonkun kommentin siitä, jos ajasta, suhde aikaa ja siitä, miten te selviätte niistä, jos tulee nämä paineet niin kuin kestoon liittyen. No ihan ensimmäisenä tulee mieleen, että nämä virarikat opettajat, jotka siis on myös siinä, useimmat heistä on siinä heidän omassa rukuriukame-koulutusjärjestelmässään, niin kuin heidän kulttuurissaan pätevöityneet myös taiteilijoiksi. Tai voi sanoa siis, vaikka heillä sitä taidesanaa ei oikeastaan ole, niin he on ihan valtavan kiireisiä. Ja heillä on niin kuin koko elämä niin kuin täynnä, siis heillä on se koulutyö, se oma taide, se nämä rituaaliset velvollisuudet ja sitten vielä he osallistuvat johonkin kansainväliseen toimintaan. Ja me haluttaisiin niin kuin hirveästi osallistaa heitä ja että he ottaisiin niin kuin isomman osuuden näissä performansseissa ja niiden järjestelmissä. He sanoivat, että ei kyllä, se on nyt teidän homma, että te olette niin kuin tämän alan taiteen asiantuntijat, että olkaa hyvä ja ohjatkaa ja tehkää se. Et meillä on niin kuin koko ajan mietitään, että miten, kun on semmoinen niin kuin yhteisötaiteilijan ihanne, että se on mahdollisimman osallistavaa ja tasapuolista ja demokraattista ja tuntuu niin kuin epämukavalta se oma ohjaajan ja käsikirjoittajan rooli siinä, niin että ehkä me, se on totta kai palautekeskusteluissa, mutta siis seuraava asia, mitä me ollaan mietitty, että me ruvettaisiin kirjoittamaan yhteistekstiä niin että se tulisi se reflektio ja siinä kirjoittaessa. Muuten tuntuu, että ihan mahdotonta saada niin kuin riittävää aikaa yhteiselle harjoittelulle esimerkiksi. Niin, tavallaan rakenteethan aina informoi sitä lopputulosta myös. Että jos niin kuin aina tehdään, että oletus on se, että teos tehdään tässä ajassa ja tällaisessa tilassa, niin silloin luultavasti se lopputulos tulee olemaan samanlainen. Että jos mä harjoittelen aina asioita samassa paikassa 2 kuukautta, niin sitten mä en voi tavallaan kuvitella, että nyt tämä on jotain aivan muuta. Mutta sitten mä oon ajatellut, että mun strategia on se, että mä yritän huijata tai tavallaan
yritän saada instituution uskomaan, että ne saa mitä ne haluaa, ja sitten mä teen sitä, mitä mä haluan. Eli tavallaan se, että ei ole, että sitten mä oon miettinyt esimerkiksi, että mä teen koko ajan samaa teosta, ja sitten se niin kuin spiraalinomaisesti se niin kuin syvenee. Tämä kaikki mun työ liittyy jollain tavalla valtaan ja rakenteisiin ja siihen yhteisöön, ja miten me voidaan jotenkin yhdessä tanssia kohti parempaa tulevaisuutta, että se muutos tulee olemaan kivulias, mutta ehkä jotenkin käsi käde, tai jotenkin, että joku siinä on, että sitten jos toi tämänhetkinen rakenne, tämä kapitalistinen systeemi operoi sillä, että ne haluaa sen kökkäreen, mutta ei se niin kuin, että se tavallaan viime teoksessa meillä tapahtui vaikka sun mitä, elämä vuotaa jatkuvasti niihin teoksiin, ja varsinkin jos yrittää tehdä jotain, mitä ei osaa. Miten mä teen jotain, mitä mä en osaa? Millaisia työkaluja? Ei mulla ole mitään työkaluja siihen, jos en mä tiedä, mitä mä lähestyn. Että se on sellaista niin kuin haparointia pimeässä, jossa mä saatan koko ajan astua jonkun jalalle. Ja sitten tämä niinku ajan vaatimus, että joo, no nyt, mutta teet toi niinku nopeasti ja tehokkaasti. Ja sitten mielellään joku lopputulos, joka kiinnostaa tosi monia. Ja saisiko tähän kuin sloganin ja sitten jonkun kivan kuvan. Niin se on niinku, paradoksi. Niin sitten, että mä oon vaan jotenkin yrittänyt nyt miettiä, ja tämä totta kai palaa siihen kooruslainiin ja kaikkeen muuhun, että et on yrittänyt miettiä, että okei, mä oon näiden asioiden äärellä sitten välillä on pienempi yhteisö, eli me, välillä on isompi yhteisö, tulee jotain muita yleisöjä. Välillä se on, että se, että mä fasilitoin niitä tiloja ja kutsun muita sinne. Mutta tämän saman asian äärellä mä jotenkin oon. Huijaaminen on niin kuin, että, ja myös se, että ei tämä niin kuin valmistu koskaan, enkä mä osaa. Ja sen äärellä oleminen, ja. Okei, tähän on hyvä päättää. Annetaan vielä aplodit meidän vieraan. Pari tiedotettavaa asiaa. Nyt siis jakaudutaan teema ykköseen, teema kakkoseen, teema kolmoseen. Täällä jatkaa Jonna Wikström tässä salissa puolelta. Sitten on 702 Jenni Koistinen, Pia Lindi ja sali 522 Satu Herralla ja Johanna Tuukkanen. Siellä moderoijana toimii käsiohjelmasta poiketen Ville Sandqvist. Jatkamme tässä salissa kello 15.30-16 ja jatketaan siitä suoraan yhteenvetoon. Eli paussi tuossa välissä 16-16.15 on peruttu. Eli kello 16 eteenpäin vedämme koko homman yhteen. Kaikki mahdolliset tulkaa paikalle. Eli siis nyt kun alkaa seuraavan kerran asia, niin se ei lopu ennen kuin sitten. Se loppuu, siellä on niin kuin tavallaan.